ykkönen. Kyllä. Barbora Spotakova on sen sijaan keihään ykkönen hallitseva maailmanmestari. Ja tässä näytetään hänen heittoa ja tälleen tulee hirmuinen heitto. Nyt ruvetaan jo puhumaan. Tuleeko jo 70? Odotetaan mittausta. Nyt se on kyllä lähellä jo 70. Siis 69 ja risat hän on tällä kaudella heittänyt. Tämä heitto on 68-81. Tulee viidenneltä heittokierrokselta. Huhhuh sentään. 69-15 hän heitti viimeinen päivä toukokuuta Espanjan Zaragozassa ja lähelle sitä hän repäisee nytkin. Siinä on melkoinen myrskyvaroitus Pekingin olympiakisoja ajatellen. On todellakin. Maailmanmestarilta. On todellakin. Ja jos ajatellaan ihan jo ennätyksiäkin, Euroopan ennätykseen on matkaa tuosta, vajat 2 metriä ja maailmanennätys tulee siellä sitten. Ei sekään ihan hirvittävän kaukana enää. Ei mikään mahdottomuus tälle naiselle. Niin. Kyllä. Lähes 10 metrillä hän johtaa tämä kilpailu, nimittäin Linda Stahl, Saksa, on toisena 59-81. Tuo hurja heitto siis 68-81, 5. kierrosta heitetään.